Hei, minun nimi on Anna Koskela ja toimin yrittäjänä Kouvon Raahessa. Yrityksen päätoimiala on henkilöstövuokraus ja rekrytointi, eli me yhdistetään työ ja tekijä. Yritys on perustettu vuonna 2018 ja se sai alkunsa sillä lailla, vähän sattuman kaupallakin, että siskoni mies, joka on toiminut alalla pitkään, tiedusteli, että olisiko minun verkostossa sopivaa tekijää, joka lähtisi tähän yrittäjäksi Raahen seutukuntaan. Ja tiedustelinkin siinä vähän ja kartoitin, ketkä voisivat olla potentiaalisia, mutta minun onnekseni kukaan ei rohkennut lähteä tähän ja tulinkin sitten siihen lopputulokseen, että alan itse yrittäjäksi. Meidän yrityksessä omaperäistä on se, että me palvellaan kaikkien toimialojen yrityksiä. No meidän henkilöstömäärä vaihtelee vähän sesonkien mukaan ja se vaihteluväli on 30 henkilöstä 100 henkilöä. No semmoisessa mukavassa positiivisessa vireessä pitävä haaste on se, että saadaan entistä enemmänkin alueen yrityksiä ja alueen työhakijoita ymmärtämään, mitä kaikkea meidän yritys tarjoaa. Meidän yrityksen markkina-alue on tämä Raahen seutukunta. No kyllä meidän menestyksen salaisuus on varmasti se, että on löydetty hyviä työntekijöitä oikeille työpaikoille. Ja taas toisaalta meidän yrityskumppanuudet on sellaisia, että pystytään saumattomasti tekemään yhteistyötä ja tiedetään heidän senhetkiset henkilöstötarpeet ja vaatimukset niillä. No lähitulevaisuus tuo tullessaan muuton, eli me muutetaan tuohon Sovion kadulle uusiin toimitiloihin ihan näillä näppäimillä marraskuun alusta alkaen. Ja isompana suunnitelmana on sitten toimialueen laajentaminen.